Päivää. Päivää. Pojat meni tossa Niin. perässä, mutta hyvin. Ne väsyy vähän liian kovaa. Terve, Tomi. Mä tain jäädä tossa heti kun vaan kyyti löytyy. Roolit oli liian lujaa ja vähän pehmeä selkäranka tänään. Et oo varmaan ainut, joka on aloittanut liian kovaa. Joo, ei varmaan joo. Tuli se vihreäpaitainen kaveri aika äkkiä tuolla. Joo, niin tuli joo. Mä en tiedä. Se oli vähän jo aistinut tää oman tilanteen, mutta ehkä se on henkinen päätös vaan askel. Miten joutuu hyvää päivää vähän kärsiä. Siis on 3 kilsan kohdalla kun lonkkaili vähän juttua. Mä vedin 2009 niin 30 5 minuuttia kärjessä sitten simailin täysin. Ja kun mä olin siinä 7 asti niiden poikien kanssa. Ja niin. Paljon! Joo. Fink! Sekö on kärki? No niin, se on hyvä vauhti sit pojilla. Köke, pääseekö sun kyydis Joensuun? Kiitoksia. Tää on mahtava, tai hirvein on edessä vasta.